Sitä eilistä päivää puhutaan niin kuin nyt 16.8. olin oottanut, niin kuin, tai siis se oli asia, mistä minä olen haaveillut, mutta minä en oikein ikinä uskonut, että se päivä koittaa. Ja minä menin niin tunteiden vuoristorataan koko eilisen päivän, että oli semmoinen into ja silleen, niin uskomaton, että onko tämä oikeasti nyt tässä, että minä voin puhua tästä näin. Muille se ei ole niin suuri, mutta se on minulle henkilökohtaisesti itselleni niin suuri, kun ei ole tullut tuosta asiasta. Se, että minä en olisi niin kuin puhunut. Closure, ettei me jää auto alle. Se, että tosissaan meni tosi pitkään ennen kuin niin hyvät kaveritkaan esti, ja sitten me on tekemässä tuommoista levyä, ja sitten kun tavallaan ei myöskään, kun pelotti koko ajan, että se viedään pois, ennen kuin se sitten on niin kuin oikeasti siinä käsillä. Nyt me on itse asiassa menossa just kuuntelemaan masteroitua levyä, niin se on aika siisti fiilis, että se on oikeasti valmis. Ja nämä on jänniä, ai että, nämä on jänniä tunteita, mutta on semmoinen ihan mieletön rauha ja hyvä fiilis kokonaisuudessaan, että se on niinku valmis, sit saa puhua ja me odotan, että me päästään keikoille. Meillä on ensi viikolla on se Art Koskapakka Rytmin keikka, mitä odotan innolla, että se on vähän melkein kuin levyjulkkari, 3 kuukautta ennen levyjulkaisua, mutta mien tavallaan nyt, kun siitä on puhuttu, niin minulla ei ole mitään tarvetta piilotella niitä kappaleita myöskään, koska minä haluan päästä esittämään niitä mahdollisimman nopeasti, niin se on nyt tosi kivaa. Ja en tiedä, mitä siitä tulee, että miltä se tuntuu niitä päästä soittamaan ja vetää livenä. Siis hyvältä se tuntuu, mutta hei hei, hoi hei hei. Ellenille sanoin vaan hei hei. Niin on kyllä niinku hirveän rauhallista hyvät tunnelmat. Et tuntuu, että kukaan ei pysty satuttaa myötä tällä hetkellä, vaikka toisaalta sitä on aika alasti siinä asianneessa, kun puhuu omista jutuista ja tulee tommonen levy ulos. Mutta herra hautuu. Minä olen tehnyt jotain sellaista, mitä minä olen aina halunnut tehdä, niin se on kuitenkin aika siistiä. Ja toisaalta minä olen tehnyt tämän ihan itteni takia.